On meillä kuitenkin muutamia tämmöisiä tapauksia, juttuja aikaisemminkin ollut, joissa olisi aivan hyvin voitu nostaa ryhmäkanne niin kuin muutaman vuoden takaisin pankkien ylikorkojutut tai ja kartelliasiatkin, jotka tosin ei ole kuluttajan suoja-asioita. Ja sitten lentoliikenteessä esimerkiksi on tämmöisiä laajoja kiistakysymyksiä ollut, mutta niissä on sitten kuluttaja-asiamies. Meillähän vain kuluttaja-asiamies voi tämän meidän lain mukaan nostaa ryhmäkanteen, niin hän on päässyt sitten mielestään semmoiseen kohtuulliseen neuvottelutulokseen, että ei ole sitten menty tähän järeämpään keinoon ryhmäkanteeseen. Ja sitten minulla on kyllä sellainen käsitys, että kun tässä jos ryhmäkanne juttu hävitään tuomioistuimessa, niin siinähän valtio vastaa sitten vastapuolen oikeudenkäyntikuluista. Ryhmän jäsenet ei siis joudu itse kuluvastuuseen ja sitten kuluttaja-asiamiehen toimistolla ei nämä määrärahat niin kovin suuria vuosittain ole, niin ehkä siinä on näin, että niitä kaikkia käytettävissä olevia määrärahoja ei tämmöiseen ehkä jonkin verran riskialttiiseen oikeusjuttuun sitten ole käytetty, jos on ajateltu, että nyt on päästy johonkin kohtuulliseen tulokseen neuvotteluteitse, mutta nyt ainakin tämän hetken tietojen mukaan niin Caruna on ilmoittanut, ettei näistä kertakorotuksista aio luopua, niin kyllä tässä tämmöinen ilmeinen peruste näyttää olevan olemassa.